Mut hei Petri, mä joudun nyt poistumaan. Mä lähden tässä juoksentelemaan. Nyt on niin komea keli, että täällä on +18. On niin lämmin. Hei, kiitos nyt se moderaattoreista. Ei mitään, mutta paljonko siellä on tällä hetkellä kellonaika? Täällähän on 18. Tunti ollaan jäljessä. Anteeksi, täällä on 19.12. 18.12 on siinä vissiin käsittääkseni. Kyllä. Ei mitään, kiitos kun kävi. No niin, ei muuta kuin hyvää illan juttu. Moi moi. Joo, illan juttu, joo, kiitos. Kyllä me vähän yllättiin, kun sillä paistaa aurinko, ja täällä ei paista. Ilta aurinkohan sillä paistaa. Katsotaan kuinka arska painaa. Joo, tässä taas kattelin tätä kuuta tuossa, kohta se lähtee tuosta ja se katoaa, kun tuhka tuulee. Tuossa oltiin kaupassa, niin kattelin auton ikkunasta, näki hyvin näkyy, kun se oli tuolla oli ja tuosta se tuli ja nyt se sitten lähtee tonne noin ja katoaa hyvin nopeasti, että pitkää oli, tietenkin kun tässä on se akseli, tuolta, mistä se tulee, tuolta keskipisteestä tulee tää kuun. Näin. Ja sit siinä on tämä. Kiertorata. Näin. Niin. Kun tää menee kuitenkin, niin kun liikkuu tälleen näin, niin sit kun siinä on tää toinen kiertorata, kun se pääsee tähän näin, kun se tulee tuolta tähän näin, ja se lähtee tästä tonne, kun tää menee samaan aikaan tonne, ja se menee täältä tänne näin, niin se menee niin nopeasti, että sitä ei kerkeä näkeekään, että kyllä se nyt vaan niin on, että kyllä tää 99% tää on littejä, tää maanpiiri on lätty, tasainen, missä me ollaan, tämä on tasainen, missä me ollaan, että kyllä se näin on, kyllä se nyt näin on, että tämä on hyvin looginen, kun mä oon tarkkaillut nyt näitä aurinkoja ja näitä kuun siltaa, auringon siltaa, mitä tulee tuolta mereen ja näin poispäin, miten liikkuu, niin tämä ei vaan, niin kuin varsinkin tuo aurinko, se miten se on mukaan annettu ymmärtää, kuinka vitun iso se on, niin ei Rockefelleriä
näitten tota, nämä koulutukset, niin teidän on kerrottu. Niin ei se vaan ole näin, että kuka tahansa voi sanoa mitä tahansa, mutta täältä sen näkee niin selkeästi, että se on ihan, se on nyt kun katsoin eilen illan, mietin vielä tätä asiaa, kun tuo Petri Hourala yllätty hyvin niin kuin nämä näki, että yllätty, että jos tunti on aikaero, muka tunti, miettikää, että miten se on jossain, jos katsotaan auringosta päin, niin miettikää, että tällainen kullin luikaus, yksi 5000 kilometriä, niin mukaan aurinko ei näy enää ollenkaan Suomessa ja täällä näkyy. Ja se on mukaan, niin miettikää nyt, se on ihan läppä. Siis toihan paljasti nimenomaan, Petri Hourala paljasti, että maapallo on lätty. Nää on kuu ja aurinko on lokal. Ne on niinku paikallisia tässä, ne kiertää meitä tässä. Ne on kaksi palloa, mitkä kiertää tuolla kylmää ja yin yang, niinku kylmää ja kuumaa. Tämä on ihan täysin balanssissa tämä maan sääilmiöiden kanssa sinänsä, että jos tätä ei manipuloitaisi tätä harpilla ja kemikaalivanoilla ja millä kaikella muulla. Niin tota, tämä on ihan täysin niin kuin, että näin se vaan menee, että mikä toi on sitten toi avaruus olevinaan tuolla, mikä toi taivaan kansi on, että onko se on niin kuin, onko se niin kuin kiinteä kuppu vaan, mikä pyörii tuolla vaan. Ja en osaa sanoa. Mutta kyllä täältä katsoo, niin se on niinku ihan päivän selvä tämä juttu. Ja että jos Suomessa oli ihan pilkko pimeätä jo, ja täällä on näin valosaa, eilen striimillä siinä just niinku todettiin se asia, niin se nimenomaan todistaa tän näin. Että jos aurinko on niin vitu, niin se on niinku tässä kuvassa annetaan ymmärtää. Niin miten se auringon valo tulee vaan sit vittu tohon noin, niinku tonne noin, että se keila tulee vaan tohon noin. Ja täällä on valosaa, mutta Suomessa on ihan pilkkopimeätä. Haluan valoja päälle nyt. Tämähän on hyvin yksinkertaista. Tää ei millään tasolla niinku tää palloteoria ei niinku toimi tässä. Että Petri Hourala paljasti, että maapallo on nyt lätty, että 5/5. Näin se vaan on. Että tää on se 1% mahdollisuus siihen, että mä olen väärässä, että näin. Ja aina kun puhutaan, että Raamatus on totuus ja Olli Hakala, että kumppanit, niin mistä te olette repinyt sen pallon sinne Raamattuun, kun sitä ei edelleenkään lue siellä missään. Missään ei lue mistään pallosta sanaakaan. Näin se on, mikä meni kurkku. Joo, mutta ei mitään kuin näihin lättymäisiin tunnelmiin täältä tähän.